Mikä on Spirobank Smart? Se on taskukokoinen spirometri, jonka avulla selvitetään keuhkojen toimintaa mittaamalla keuhkojen tuuletuskykyä sekä tilavuutta. Se toimii älypuhelimeen ladattavan sovelluksen kautta Bluetoothin avulla. Kätevän kokonsa vuoksi Spirobank Smart spirometria on helppo käyttää myös muualla kuin kotona, esimerkiksi koulussa tai toimistolla. Kuka voi käyttää laitetta? Kuka tahansa, joka on saanut ohjauksen laitteen käyttöön terveydenhuollon ammattilaiselta. Aikuiset sekä lapset, jotka pystyvät suorittamaan mittauksen niin, että testitulokset ovat luotettavia. Käyttöön tarvitsee älypuhelimen, johon on ladattu MIR Spirobank-sovellus. Tässä on itse Spirobank Smart-laite. Tässä on FlowMir, johon sisältyy turbiiniosa sekä suukappale. Ennen laitteen käyttöä. MIR Spirobank-sovellus asennetaan älypuhelimeen. Sovellus on saatavilla iOS- sekä Android-käyttöjärjestelmiin. Sovellukseen täytetään potilastiedot kuten paino, ikä, sukupuoli, pituus sekä syntyperä. Laite ja älypuhelin luovat automaattisesti yhteyden Bluetoothin avulla, kun MIR Spirobank-sovellus on asennettu puhelimeen. Ensin takakansi irrotetaan, jotta laitteeseen voidaan asentaa patterit. Seuraavaksi takakansi kiinnitetään takaisin. Laite kertoo, kun on aika vaihtaa patteri tuuteen. Sen jälkeen kiinnitetään FlowMir Spirobank Smartiin kiinni kiertämällä turbiinia myötäpäivään. Näin laite on valmis käytettäväksi. Tarkista myös, että turbiinisensori on puhdas. Pöly ja lika voivat vaikuttaa testituloksiin ja jopa rikkoa sensorin. Avaa puhelimesta sovellus ja aloita mittaus, kun olet valmis. Testin suorittaminen. Testipuhallukset voi tehdä joko istuen tai seisten. Jokaisella testauskerralla puhalletaan 3 kertaa. Näistä 3 puhalluskerroista laite valitsee parhaan, jota verrataan viitearvoihin ja aiempiin tuloksiin. Laite ilmoittaa, jos puhallukset eivät olleet riittäviä. Tällöin on tehtävä testi uudelleen. Puhalluskertojen välissä voi pitää taukoja. Varo äkkiliikkeitä taukojen aikana. Nopeat ilmavirtaukset turbiinin läpi voivat vääristää testituloksia. Ota spirometri käteen. Ole tarkkana, että et peitä turbiinia laitteen takapuolelta kädellä. Suukappale asetetaan suuhun hampaiden väliin. Suukappaleesta otetaan kiinni hampailla. Huulet laitetaan napakasti suukappaleen ympärille, jotta ilma ei pääse karkaamaan välistä. Nyt voit aloittaa mittauksen sovelluksessa. Seuraa sovelluksen ohjeita. Ensin hengitä rauhallisesti suukappaleen läpi. Kun olet valmis, vedä keuhkot täyteen ilmaa. Kun keuhkot ovat täynnä, puhalla ulos niin kovaa ja niin kauan kuin jaksat. Pidä pieni tauko ja toista testi vielä 2 kertaa. Tietoa mittaustuloksista. Laite mittaa keuhkojen toimintaa digitaalisen turbiinin avulla. Turbiini on pieni siiveke, joka pyörii ilmavirran mukana. Turbiinin sensori mittaa läpikulkevan ilmavirran pyörimisnopeuden, josta se laskee ilmavirran nopeuden ja kokonaismäärän. Turbiinin etuja ovat kestävyys, edullisuus, uudelleenkäytettävyys sekä se, että ilman tiheys tai kosteus eivät vaikuta mittaustuloksiin. Tällä laitteella saatavia hengitysfunktioparametreja ovat PEF eli uloshengityksen huippuvirtaus, FEV1 eli uloshengityksen sekuntikapasiteetti, FVC eli nopea vitaalikapasiteetti, FEF 25-75 eli keskivirtaus pakotetusta uloshengityksestä, FEV6 eli pakotetun uloshengityksen tilavuus 6 sekunnissa, FEV1 ja FVC välinen suhde. Laitteen säännöllinen käyttö auttaa huomaamaan muutoksia omissa mittaustuloksissa. Laite näyttää omien testituloksien lisäksi yleisesti lasketun viitearvon sekä oman aiemmin mitatun parhaan tuloksen. Viitearvo lasketaan aiemmin annettujen potilastietojen perusteella. Käytön jälkeen. Kertakäyttöinen FlowMir tulee vaihtaa jokaisen käyttökerran jälkeen. On saatavilla myös uudelleen käytettäviä turbiineita ja suukappaleita, jolloin turbiini tulee pestä kerran viikossa ja suukappale jokaisen käyttökerran jälkeen. Potilasturvallisuus. Spirobank Smart on tarkoitettu yhden potilaan käyttöön. Jos laitetta kuitenkin käyttää useampi kuin yksi henkilö, on otettava huomioon potilasturvallisuus. 2 potilaan testitulokset eivät saa sekoittua keskenään. Toisen potilastiedot tulee poistaa ja uuden potilaan tiedot lisätä sovellukseen. Pitää huomioida myös hygienia. Laite pitää puhdistaa jokaisen potilaan jälkeen ja varmistaa, että FlowMir eli kertakäyttöinen turbiini sekä suukappale vaihdetaan uuteen. Puhdistus. Uudelleen käytettävät turbiinit ja suukappaleet pestään miedossa saippuavedessä, upottamalla ne nesteeseen 2-3 minuutiksi. Pesun jälkeen uudelleen käytettävät osat huuhdellaan puhtaalla vedellä ja ilmakuivataan.
Itse laite puhdistetaan kostealla pyyhkeellä. Kostealla pyyhkimisen jälkeen laite kuivataan pyyhkimällä kuivalla liinalla. Itse laitetta ei saa upottaa veteen. Laitteen puhdistus kerran päivässä. Pesun jälkeen säilytys kuivassa ja puhtaassa paikassa.